Moi kaikille, mä oon ABC Hunter 21. Mä teen GTA 5 video, jossa mä nyt putoan hyvin pitkän matkan. Ja tässä mun oikealla puolella oikeassa elämässä istuu Valt 68 Ra 50 ja moi! Niin se sanoo moi, ja sitten vasemmalla puolella istuu mun toinen kaveri, jonka nimeä mä en nyt kerro, koska sillä ei oo mitään virallista nimeä. Ja sitä sanotaan vaan vihreäpaitoiseksi pojaksi. Moi! Joo. Joten me nyt tässä tehdään GTA 5 videoa tässä story modessa ja leikitään vähän näillä jutuilla, näitä cheateilla ja kaikilla sellaisella. Joo. Tässä kestää jonkin aikaa. Joten... ABC Hunter 21, näytä sun rahamäärä. Ai niin, mulla oli aivan sairaan paljon rahaa. Tuolla noin. Ei ole yhtään hakettu. Siinä on 2 miljardia. Näin. Nyt kaikki näki sen. Mutta hetki kun mä pistän tän kameran. Se on paremmin. Ei vitsi sitä. No niin. Jatketaan. Mä katson täältä vähän näitä cheattejä. Mikä näistä? Kyllä sä voit puhua. Invincibility. Ai niin joo. No niin, mitä mulla on Invincibility, niin mä en ainakaan kuole ihan heti. Onko tää... Ei, otetaan tosta känni. Miksi te ette puhu? Siksi, se on sun video. Okei. No niin, nyt mä oon kännissäkin. Tässä kestää aika kauan, joten mä pistän Skyfallin, että mä pääsen autonomiseksi. ABC Hunter 21, rupee pyörimään. Sano vaan ABC. Miksi? No, helpompi. Milloin mennään ABClle syömään? No, ehkä huomenna. No niin, Ehkä pyöri. matala. No ihan sama. Mä sen Skyfallin nyt ja aloitan. Mistä jatkaa mun gravity? Niin se toimii. Se kun jo toimii, mutta ei mä halua. Tuo Skyfallia mennä tonne. Ui vitsit, haha. Syöks laskuun? Hei, mennään noitten juttujen välistä tuolla sillalla. Älä vaan törmää. Yes! Älä laskenut veteen. Ei! Ei varmaan sattunut. Ei hätää, sä oot ihan kunnossa. Super jump. Ai niin on superjumpi. Superjumpi on tossa. Noin. Noniin. Mun gravity. Ai niin on sekin vielä. Ui vitsit, toi näyttää kivulialta, kun sitä ei oo. Roskaläjää. Mä mitään mun gravitiin, mä tuon UFOon otan tosta. Meillä on varma toimii. Kokeillaan. Se on netissä, niin kyllä se toimii. Vai jos sä keksin nää itse. Niin, mennään tähän. Ja UFO. Ei toiminut. Okei. Sitten... jousipyssy. Mä oon aika varma, että se ei toiminut. Oo. Joo, ei toiminut. No niin, nyt on mun gravity. Mennään lyömään tätä. Tule tänne. Pistä vähän ääniä koimalle. Ääniä. Tule tänne. Ui, katon päälle.
000 kaikille. Ei se tai onnistu. Muutaman kertaa. Ei oo. Maksetaan vähän panoksia. Ei sun tarvitse koko ajan kommentoida tämän videon. Näytäkö niitä chippejä vielä? Normaali päivä. Voiks näissä aloittamaan? Pystykö? Ei pysty, jes. Me pistettiin toi yksi häkki juttu, kun mun kaveri on pieni hakkeri. Nyt en mä pysty huomaan. Niin, mut jos sä putoo jossain, niin silloin kyllä pystyy. Ei vitsi. Invisibility! Eikö ollut? Mikäs se on? No niin, sitten jatketaan. En mä niitä ammu, mä hyppään niihin. Ja revin niitä sydämet ulos. Mulla on 4 tähteä. Eihän siihen niin hirveän kauan mennyt. Missä mulla sitten on 3 helikopterin testua. Yeah! Tiedätkö? Tuolla. Tohon mä menen. Askeudu vähän sen. Tuon poliisin päälle. Sinne niin. Anna. Ootas hetki. Mä katon täältä näitä cheatsejä vielä vähän. Tuli mieleen tää yksi. No niin. Nyt ennä. Mä ampumisharjoitus. On huono juttu, mä oon kännissä. Anna se känni juttu ottaa, mä oon ottaa se pois. No scopes! Ei vitsi. Tossa. Tämä vielä. Ei No niin. Nyt mä en oo enää kännissä. Sielläkö? Piilee. Ei. Anteeksi vaan kauheasti kaikille, kun meille tuli vähän teknisiä ongelmia ja toi video katkesi kesken, mutta me jatketaan tästä. Nyt tässä tää vihreäpaitainen poika on nyt pelaamassa. Se lyö kaikkia. Onko se kännissä? Tarvitsetko sä apua?
kiva se. Niin, sitä on kiva luota. Mäkin haluan pelata. Sun vuoro tulee. Do a barrel roll. Ikkunat hajos. Oli. Backflip. Se lähti lentoon. Vahinko. My people need me, I must go. Minä siellä. Kuule. Näytän vielä vähän valoa. Mä katsoin, että onko täällä mitään muuta kiinnostavaa. Tää on golfiauto. Mitä se ostaa paremmin? Rakuutin nopeasti tää autossa ajalle. Niin, otetaan BMX. Onko se mulle? Siinä se lentää vaan. Ne ampuu mua ilmassa aika taitavia. Ai jää. Sattuu. Miksi ette tykkää musta? Mä löin niitä pari kertaa. Pari kertaa. No on. Vähän valehtelua ABC. No niin, siinä BMX. Nyt hypitään noita päin. Kivaa. Ai. Uti. Ai niin joo, kun mä muuten huomasin, että kun menee BMXlle, niin tää muu gravity menee pois päältä, niin näytä kyllä sitä valoa. Wow! Pii! Toi mun Oi! kaikki kyllä pois päältä. Se kyllä leijut aika nätisti. Näikö? Lyö niitä. Me kiusaan Kosto! lyö niitä. Me kiusaan Lyö niitä. Noin! No miten leijuu? Ei ne kauan enää leiju. Musketilla. No niin kaikki. Tää on varmaan tää loppu. Me ollaan jo vähän väsyneitä ja tää video alkaa olla jo aika pitkä. Ja ammun tuolla tontit. Ja tontit. Mä tapaan kaikkea. Kuole. ABC. Ota nyt hetki. Mä pelaan golfia autolla. Ihan sama. No, Kestää polttaa. joo, no. Kuitenkin. Meillä on poliisi hirveästi perässä. Me kyllä voitetaan nää sitten kohta, kun me lopetetaan tää video. Mutta tää jätellä erää tähän, kun me ollaan jo voitettu tällainen jumbo-jetti ja mä lennän näköjään hirveän pitkälle, joten joo, mä näköjään jää leijumaan ilmassa, kun poliisit ampuu mua niin paljon, joten sitten tää on tässä tältä erää. Nähdään sitten seuraavalla kerralla. Moro! Sano säkin moro. Moro. Moikka! Sammu! Täältä se tuntuu, kun te ammutte mua keskellä ilmaa!